Päivää vaan. Nyt oltais taas kohteissa pitkästä aikaa. Ulkorakennus, talo ja sit onkohan tuolla vielä joku toinen vanhempi talo romahtanut, mut pitkästä aikaa pukkaa taas autiotalosta videota. Katsotaan ensin nämä ulkotalot tässä, että nämä rakennukset miltä näyttää, ja ihmetellään sitten tuo itse päärakennus. No niin, eli tässä on tämmönen vajaa. Romua on ihan laidasta laittaan, polttopuuta, moporengasta. Tää on joku aittarakennus ollut joskus. Auto ja täällä ei näe, että olisi tuota jäänyt pihalle. Mut katsotaas mitä näyttää tää. Oho. Sieltähän löytyi Ski-Doo. Laitetaan ovi kiinni. Sillä rupesi joku lentokoneita rääkkäämään. Täällä piti olla joku vanhempikin talo, mutta täytyy käydä tässä maailma katsomassa miltä näyttää. Se talo on tainnut olla tällä kumpareilla tässä. Nyttemmin. Joo, siellä on jotain purkutavaraa. No, katsotaan sitten tää päärakennus. Tämän näköinen talohan siitä löytyy. Ikkunat näyttäisi olevan ehjänä. Ovi on sen takia auki, kun mä vilkasin tuosta sisään, että mikä on tilanne. Niin kävellään suoraan sisään sitten. Linnut on tehnyt pesiä sinne. No niin. Veska. Siellä on paperia ja muuta. Ja keittiö. Ruokakomero. Puhelin on jäänyt siihen. Kalapuntari. Ei haise pahalle, mutta haisee sillä lailla, että on ollut ikkunat ja ovet kiinni. Täällä on toinen komero. Tuolta on tullut vähän kosteutta. Kosteutta jo ehkä. Joo, näyttää sitten, se on tullut tuolta noin. Kortti vuodelta 2001. Kalaverkkoja on paljon. Täällä on tavarata enemmän kuin laki sallii lattialla. Joo. On vaikka mitä. On vaikka mitä. Täällä on ollut sitten saunaosasta. Täällä on vielä puita. Kiuvas, mitä tää näyttää niinku tää muut. Joo. No nyt ei ainakaan mun tekis mieli lähteä saunaan.
tuoksu on vähän semmoinen, että nyt ei varmaan kauempaa tarvitse meikäläisen tässä pyöriä. Tuolla on vähän päässyt muurin juureen jotakin tavaraa. Eikö tää on? Se on kivise, joo, se on biisi, kyllä. No, kyllä nyt täytyy poistua. Tää on kuitenkin tää tuoksu vähän semmonen huumaava. Niin. Tää oli taas tällainen pikainen esittely. Nää on nää. Täällä muuten joku oikeesti käynyt, niin se ei jättänyt terveys. Tässähän oli ovessa sillä viisi, että ikkuna oli aukasta ja sieltä näkyy kahva. Kumoja karhu sinne. Jees, mutta tämmönen pikainen esittely nyt tästä hommasta, että enempää en keksi juttua nyt. Nyt on oikeesti jutut vähissä, kun mä en ole pitkäaikaisin tehnyt tätä. Mutta niin kuin täytyy ihmetellä tietysti. Tää on ollut täällä omassa rauhassa. Omassa rauhassa iät ajat, niin täällä on hyvä ollut olla yksinäisyydessä. Sitten kun se viimeinen lähti ja sulkee oven, niin sen jälkeen ei ole tulijoita. Mutta tämmönen pikainen katsaus tähän paikkaan ja varmaan jossain vaiheessa tulee lisää. Sitten pysytään kanavalla.